Ovi. Mutta se on yhdet housut kerran vuosia ilmiin. Mä ammuin kyllä vähän liian alas. Etäisesti tässä on todella. Toimiko tää niin kaukana? Mä tiedän, niin kuin, että sarvimetsästys on semmonen tietynlainen laji niin kuin aina harrastajien keskuudessa, mutta tuota noin, niin tää taitaa olla jo vähän semmoista niin kuin uuden aikakauden juttua. Meillä on tuolla verokarhu. Sille tulee nyt lähtö. Matkaa sinne on 44 metriä. Totta kai silloin alkaa tuulemaan. Samaan kohtaan. Viimeinen nuoli onkin sitten feikki, kun mä ammuin siihen paviaaniin sen rikki. Meni vähän vasemmalle. Oh, sun meni aika lähellä. Joo, se oli... Nää oli ne ensimmäiset kaksi laukausta meikäläisellä, nämä kaksi. Ja se korko oli just oikee. Mutta sit piti ottaa tota vähän enemmän vasemmalle, niin... Tota, sit nousi se korko sen verran paljon. Vitaaleilla se on, mutta... Kyllä tämä kelepaa.